jotain tapahtuu juuri nyt. Jotain herää juuri nyt. My little pony, my little pony, my little pony on. My little pony, my little pony, my little pony on. Koulussa olemme kaiket päivät, sitten laulamme laulumme. My little pony, my little pony, my little pony on. My little pony, my little pony, my little pony on. Starlight, sweetheart, melody, bright eyes, patch and glow. Bon bon on mainio leipomaan, kiiruhtakaa maistamaan. My little pony, my little pony, my little pony on. My little pony, my little pony, my little pony on. Anna korini takaisin. Anna heti. Ota se kiinni. Oi ei, nyt pilasit piknikkimme senkin hirviö. Nyt saat luvan hakea kaikki tavarani vedestä. Osaathan uida. Mutta totta kai osaan. En mä oikein pidä vedestä. Oi Teddy, miksi ihmeessä hukkaan aikani kanssasi? Tartutat aina vain pahaa mieltä kaikille. Ei pidä paikkansa. Osaan paljon muutakin. Esimerkiksi? Kuten vaikka maatyöt. Maatyöt? Joo, serkkuni tähkä asuu maatilalla. Rakastan maatöitä. Voisin vaikka viedä sinut sinne käymään. Oi, kuulostaa oikein hauskalta. Minun täytyy kysyä vanhemmiltani lupaa. Hienoa. Soitan tähkälle heti kotiin päästyäni. Rakastan oikeasti maalaisilman tuoksua. Tämä on aivan ensimmäinen kerta, kun olen saanut munia oikeasta kanasta. Mistä minä aloitan? No ihan ensimmäiseksi. Minä voin näyttää. Ensimmäiseksi sinun täytyy tehdä kanalle selväksi, kuka täällä mä. Au! Ei sitä kyllä noin tehdä, Teddy. Ai niin, anna kori tänne. Minä teen sen. Siirry. Pois tieltä! Antaa vetää! Mun on tänne! Au! Au! Ai! Apua! Teddy, lopeta! Ai ai ai! Päästäkää minut! Pois! Kunnossa? Harjoittelin vain hieman. Tässä nämä munat. Kiitos. Mutta toivoimme kyllä ehjiä. Oi, hän on aivan ihana. Joo, Jörkki. Se on sinisen nauhan varma voittaja huomisilla markkinoilla. Miksi? Paksuudesta ja ruhunesta, kun sen saa. Ai, ai, ai. No niin, on sadonkorjuun aika. On sadonkorjuu. Tule jo mukaan. On sadonkorjuu. Kohta jo näet paalituskoneen. Se kahden työt tekee. Se maissin tähkät toimii ja ne myös jyväset irroittaa. On sadonkorjuu. On koreissa herkkuja. On sadonkorjuu. On paljon tehtävää. Me askareita teemme tosissaan. Nyt hauskaa onpi meillä. Nyt hauskaa onpi meillä. On sadonkorjuu, tulkaa kaikki mukaan. On sadonkorjuu, näin me aloitamme. Me jyviä lapioimme. Ja säkit pakkaamme. Ja popcornia me teemme. Emmekä välillä lepää. On sadonkorjuu, on paljon tehtävää. On sadonkorjuu ja meillä on hauskaa. Me askareita teemme tuusissaan. Mut hauskaa onpi meillä, mut hauskaa on. Mut hauskaa onpi meillä. Hauskaa onpi meillä, kun hauskaa onpi meillä. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Hei Teddy, laittele jörkkiä valmiiksi. Haluatko auttaa?
Eipä Surmi ei kiinnosta, mutta heillä kiinnostaa. Niin minuakin. Joo, mutta hän on minun tyttöystäväni. Eipä ole kauaa, jos jatkaa täällä ja mä syyttäsin. Toivottavasti häviät huomenna. Anna se takaisin! Seis! Anna se! Se on minun! Ei! Ajoitat sen! Ei! Oi ei! Jörkki! Mitä täällä tapahtuu? Minä nukun ja Jörkki tuli ja... Oi, se on Nalle Karhu! Mitä? Onko se sinun Teddy? Oikeastaan se on... Minä ostin sen kialolle. Se pitää olla yllätys. Minulleko? Minä voin ommella sen kasaan, sopiiko? Nyt. Kunhan vain ehdin. Tunnehan, Jörkki, tarvitset uneesi. Mene takaisin nukkumaan, Teddy. Kyllä. Minä halusin vain sanoa, että... Hyvää yötä, Teddy. Ja kiitos, kun et kertonut salaisuuttani Nallekarhustani. Sinä revit Nalle Karhuni, ja nyt minä kostan sinulle! Hei! Missä Jörkki on? Minä olinkin juuri tulossa kertomaan. Hän on karannut. Oi ei! Tuule, hänet on löydettävä! Jörkki! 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 Eihän sinulla vain ole mitään tekemistä tämän kanssa. Minulla... Hei, ei ole mitään. Jos tämä on luonteesi hyvä puoli, olen pahoillani, että näin sen. Tämä on hauskaa. Hei, unohdit minut. Ai niin, joo, tulossa. Oi ei, voi voi. Teddy, Tähkä, oletteko kunnossa? Kiitokset Teddylle. Hän pelasti minut. Teddy, minä kun luulin, että inhoat vettä. Eipä hän enää. Olet sankari, Teddy. Jo, Teddy. Viimeinen pallo. Pystyt siihen. Oi, Teddy. Sinä voitit. Nalle ja minun Nalle. Sinun? Teddy? Niin, kiello sinun Nallesi. Kiitos. Menen Tähkän luo. No, tässä palkintosi, kaveri. Oi, ei possua. Tää
tänä vuonna sinisen nauhan on voittanut pyöreen ja pullein possu. Jörki! Hyvin tehty! Kuules Kialo, mieti vähän vaan tässä, josko haluaisit mieluummin tällaisen uuden hienon possu kuin tuon vanhan pikku nalleen. Minun nalle! Tiedän. Mutta jos vaihtaisit sen tähän, sinulla olisi juuri samanlainen possu kuin Jörkki on. Selvä. No, se oli reilu kauppa. Eikö ollutkin? Ja sait nallesi takaisin. Sitten kaikki ovat tyytyväisiä. Viitsisitkö viedä tämän pulastan kotiin? Tiedätkö mitä, Teddy? Minä uskon, että sinussakin on hyviä puolia. Kunhan et vaan kerro kenellekään niistä, ok? Jotain tapahtuu juuri nyt, jotain herää juuri nyt. My little pony on. Koulussa olemme kaiket päivät, sitten laulamme laulumme. My little pony.